No mä olen Henrikka Kärki ja mä tuun tuolta Keski-Suomesta Saarijärveltä. Janne Hyytiä Vantaalta. Martini Miita ja tuun Tampereelta. Atte Rautoa Luopioista. Mä olen aikaisemmalta koulutukseltani leipurikondiittori ja puuartesaani. Mun koulupohja on, on itse asiassa niin kuin ylioppilas, toinen aste. Mä oon ollut pitkään jo tässä työelämässä. Mä oon opiskellut aika paljon ennen tätä, mutta viimeisin koulutus mulla on sosiaalipuolelta AMK-opintoja. Tuli suoraan peruskoulusta. Täällä opiskelussa parasta on ollut tutustua uusiin ihmisiin ja nähdä tämän alan laajuus. Parasta on koulukaverit ja opettajat ja keskustelu, mikä me saadaan aikaiseksi. Siitä on oppinut paljon. Mä oon ehkä tykännyt eniten siitä, miten tää on ollut niin monipuolista. Et me ei pelkästään opetella tunteen kasveja, vaan me tehdään aika paljon kaikkea niin kuin ihan koneiden käytöstä ja kunnostapidosta kivitöihin. Jatkosuunnitelmia mulla on jatkaa mun vanhempien puutarha-alan yritystä. Meillä kasvatetaan ryhmäkasveja. Mun jatkosuunnitelmat on pistää oma yritys pystyy ja jonkunlainen tila, missä mä kasvattelen omat vihannekseni. Jatkosuunnitelmat on vielä auki, mutta tällä hetkellä voisi kiinnostaa ehkä eniten yrittäjyys. Tehdä töitä jossain yrityksessä. Tätä alaa suosittelen kaikille, ketä se kiinnostaa ja jotka vois nähdä sen ammattina, miksei myös harrastuksena, mutta se on työtä siinä, missä muutkin työt ja tärkeää sellaista. Mä suosittelisin tätä alaa ihmisille, jotka on kiinnostunut kestävästä tulevaisuudesta. Olisin suositellut tätä alaa oikeastaan kenelle vaan, mutta tietysti jos tykkää fyysisestä työstä, mitä tehdään pääsääntöisesti ulkona, niin... Semmoiset tyypeille, jotka tykkää paljon ulkoilusta ja kukista. No vapaa-aika täällä on, on mennyt alueella kiertämiseen jonkun verran. Ja tietysti kun on talvi, niin ikävä kyllä ei sitä parasta puolta nähnyt vielä. On nauttinut vapaa-ajasta täällä ja tehnyt omia juttuja. Aika monipuolista. Et meillä on silleen kiva tilanne, että meillähän on 2 opiskelijakuntaa, jotka järjestää täällä Lepaan alueella toimintaa. Ja siihen toimintaan kuuluu tällä hetkellä ihan niin kuin erilaisista aktiviteetista. Meillä on frisbee-golfia ja erilaisia lautapelejä ja sitten esimerkiksi sauna. Vapaa-aikaa on monenlaista, että voi olla digipajalla, tehdä omia videoita ja käydä liikuntasalissa ja frisbee-golfatakin voi ja sitten voi uida ja saunoa.